Morjesta vaan Lojali täällä taas uuden videon parissa. Tänään me puhutaan StreamYardista, otetaan nyt nämä kaikki edellisessä videossa olleet striimiohjelmat nyt tarkempaan syynniin. Otetaan sitten mitä sieltä löytyy oikeasti niin kuin niiden ohjelmien nimien takaa. No niin, eli nyt ollaan täällä StreamYardin sivulla. Täältä me voidaan heti ensimmäisenä valita meidän luomistyyppi, eli mitä me halutaan luoda. Halutaanko me tallentaa, tehdä live-striimi vai olla on-air-webinaarissa. Nämä kaikki on tossa ylhäällä helposti valittavissa. Täältä sivulta löytyy ylhäältä library. Täällä esimerkiksi meidän podcast-äänitykset löytyy täältä. Sitten löytyy destination, mihin voi live-striimata. Niin täällä on tällä hetkellä meikäläisen oma. Eli täältä löytyy nyt viimeisenä vielä members-lista, mistä näkee, että kuinka monella on accessi tähän kyseiseen tilaan. Kun me lähdetään tästä nyt sitten tänne recording puolelle, me saadaan valita eka title, saadaan myös tämmönen local recording päälle, jolloin me saadaan tarkempaa kuvanlaatua ja tarkempaa audioa. Mutta ilman tätäkin niin todella hyvä audio, että meidän esimerkiksi podcasteista saa huomattua sen, että siellä on oikeasti ihan hyvä äänenlaatu ilmankin sitä ja kuvanlaatukin on ihan ok. Eli laitetaan tähän nyt joku hyvä otsikko, laitetaan testi ja nyt se luo meille oman studion. Ja täällä me päästään nyt sitten asiaan, me valitaan täältä meidän mikki, meidän kamera ja meidän settingeistä pystytään valitsemaan mikä kamera, mikä audio eli mikä mikki otetaan ja virtuaalibackgroundit ja sun muuta kaikkia hotkeysit, kaikki saa valittua täältä. Ja sitten nyt se huomaatte, että se valitti nyt kyseisen mikin ja nyt se valitti itse asiassa mun pelikuvan tuolta takaa. Nyt me saadaan tähän kirjoitettua headline ja se on testi ja display name. Siihen päästään kohta, mutta kannattaa laittaa joku semmoinen display-nimi, josta teidät tunnistaa. Noin. Sitten me päästään itse tähän alueeseen. Tässä on se pääkuva, mikä te tuutte näkemään, kun te tulette StreamYardiin ja joka näkyy teille. Ja näkyy muillekin sitten, kun te live-striimaatte tai tallennatte tämän. Tämän saa vaihdettua nyt eri juttuihin, eli jos mä lisään tänne stageille, niin mä saan erinäköisiä kuvavaihtoehtoja tänne vaihdettua, eli täällä on yksin ainoastaan yhdellä kuvalla, mikä nyt on tässä. Sitten on semmonen, että on jaettu tämä yksi ruutu moneen osaan niin monta kuin on osallistujaa. Ja sitten on tehty tommosia pieniä ruutuja koko ruutu täyteen, että saadaan niin kuin näkymään sitä taustaa, sitä teidän omaa teemaa siinä teidän podcastissa. Jos te haluatte esimerkiksi, että joku, joka puhuu, on enemmän näkyvillä kuin muut, te pystytte tekemään sen tätä kautta. Sitten jos te haluatte näyttää jotain videomateriaalia samaan aikaan kun joku puhuu, se on tämä ratkaisu. Jos te haluatte näyttää kaikki, ketkä on mukana ja plus sitten niistä videomateriaalia, sekin on mahdollista. Green screeni mahdollisuus löytyy myös picture in picture valintana. Ja sitten, jos te haluatte vaan näyttää videon, niin sekin löytyy. Noniin, sitten. Tämähän on siis todella tämmönen simppeli. Te pystytte laittamaan tänne osallistujia täältä alhaalta painikkeesta. Eli täällä tulee tämmönen Add to Stage-nappi, josta te saatte porukkaa tähän teidän liveen mukaan. Sitten täältä alhaalta löytyy nopeat painikkeet mutettamaan sun mikki, lopettamaan sun kameran ja sitten asetukset, jotka me nähtiin jo ennen kuin me tultiin tähän huoneeseen. Sitten täällä on presentti, eli jos sä haluat esittää esimerkiksi video extra-kameraa slideshowta, niin pystyt esittämään sen täällä, jakaa sun omaa ruutua tai jotain videofailia, niin pystyt jakamaan sen tätä kautta. Sitten tässä on se kaikkein tärkein, eli tänne ei pääse ketään muu kuin tällä tietyllä linkillä varustettuna. Eli jos tätä linkkiä ei ole, niin tänne ei pääse kuka tahansa mukaan tähän kyseiseen rekordiin. Se siitä alhaalta, täältä pääsee myös studiosta pois sitten viimeisenä. Sitten päästään näihin hienoihin pikkujuttuihin, eli kommentit täällä, jos joku teille kommentoi liven aikana, niin te voitte näyttää teidän kommentit näin. Miltä se oikeasti näyttää, eli tähän tulee kommentoijan nimi ja tässä se kommentti, ja te voitte keskustella tämän kyseisen podcastin aikana tai rekordin aikana tästä kyseisestä kysymyksestä. Niin saadaan siihen rekordiin semmoista selkeyttä ja semmoista niin kuin hyvää meininki. Se niin kuin nyt selkeästi huomaa sen, että yritetään niin kuin saada mahdollisimman hyväksi tätä koko homma. Näette chattia ja näette lisäksi. Täällä on oikeasti ihan loistava versio on nämä bannerit. Eli näitä bannereita sä pystyt täältä katsomaan. Eli sä voit luoda näitä itse tänne, omia bannereita, joka pystyy laittamaan tohon noin. Eli tässäkin esimerkiksi tulee tämmöisiä liikkuvia uutisbannereita, jossa lukee, että
seuraa Jonia YouTubessa, Twitchissä ja tai Kikissä nimimerkillä Lojalvon Joni. Sä saat myös muokattua tätä, eli sen ei ole pakko scrollata, eikä te voitte myös laittaa täältä tällaisen, että se tulee vaan suoraan tohon alle. Ja tää tekee tästä oikeasti mun ehkä lempilelun, kun on jotain podcasteja. Jos tulee jotain kommentteja tai kysymyksiä, niin me saadaan tota kautta se tehtyä. Täällä löytyy nyt sitten tämä kyseinen brändin kolori, eli te voitte nyt brändiä täällä, omaa yrityksenne brändiä tai streamin tai podcastin brändiä täällä käyttää. Eli täältä te saatte näitä klassisia, mitä kaikkea täältä löytyy, blokkimallia, slaidimallia, klassikkia ja bubble-mallia. Me ollaan tykätty tästä bubble-mallista. Sitten voitte olla sillä, että ette näytä headlinea, ettekä display namea, mutta me ollaan annettu sen olla päällä, koska se näyttää mun mielestä ihan hauskalta. Täällä, jos te lataatte ton upgradein, josta käydään puhumassa ihan kohta, katsotaan mitä se upgrade sisältää, mutta esimerkiksi tänne saatte oman logon tänne videolle ja saatte tämän pois tämän. Sitten tähän saa overlaytä, mutta tämän saa sentään pois. Saatte omiakin overlaytä. Sitten tähän saa countdownin, 30 sekunnin countdownin. Tää on oikeasti ihan hauska. Tästä tulee pikkasen musiikkikin taustalla. Ja te saatte päättää sen musiikin itse asiassa täältä itse. Ja kaikki on copyright free, joten voitte ihan rauhassa sitä käyttää. Täällä on myös monia eri muitakin vaihtoehtoja. Itse asiassa removataan, niin näette vähän paremmin. Eli tämmöstä hienoa tasasta, joka vähän liikkuu, tai sitten tämmöistä Blue Wavesia, joka liikkuu pikkasen tuolla reunalla, tai lisäätte oman backgroundin sinne. Sitten tänne saa myös musiikkia laittamaan taustalle soimaan, että Acoustic Cinematic. Vielä kaikkein paras osio ehkä on se, että jos te haluatte puhua keskenänne tai muistuttaa jotain teidän podcastin puhujaa, että hei, että sori, että sulla on enää 3 minuuttia aikaa puhua tai 4 minuuttia aikaa puhua. Noin. Tai jotain muuta vastaavaa, jos te olette tiukassa aikataulussa, niin tää on oikeasti jo loistavaa täällä Privatsetin puolella. Täältä live-streamissä pystytään valita, että onko studio vai pre-recorded video. Eli jos te olette jo äänettänyt live-streamin, niin te pystytte äänittämään sen myös täältä myöhemmin. Mutta täällä mä yleensä otan tää studion, niin mä pystyn niin paljon paremmin keskustelemaan ihmisten kanssa ja kaikki tulee kuuluviin. On Air-webinaarissa on oma juttunsa. Tätä ei ole itse asiassa ollut vähän aikaa, mutta tää kuuluu tosiaan tuohon premiumiin, että 7 päivän triali tulee sieltä. Ja mitä tuohon upgradeen liittyy, mennään siihen seuraavaksi. Eli upgrade, tässä on teidän mahdollisuudet. Eli täällä on tää on yksityishenkilöille, on kuukausimaksu kautta vuosittainen maksu, ja sitten on bisneksille on omat, premiumi, on yearly ja monthly, että saatte siitä valita. Ja jos te haluatte, niin sitten on tietysti tää Ultimate Bundle, jolla on webinaareja yli 10 000 plus katsojaa. Että se kannattaa katsoa. Et tässä on ihan mukavia näitä selitettyjä, että mitä kaikkea on. Kannattaa tulla itse katsomaan. Mä laitan tuohon linkin, niin näette vielä kerran käydä katsomassa näitä. Että onko tää sun yritykselle tai sun podcastille tai streamille just se kokemuksen syvällä rintaäänellä, niin tää on ollut todella hyvä. Ja paljon tehokkaampi kuin esimerkiksi Discordissa äänitetyt podcastit. Että tässä on jotenkin tullut semmonen omanlaisensa tunne. Kiitoksia, että katsoit videon tälläkin kertaa. Muistakaa tykätä ja kommentoida alhaalla, mitä te haluatte seuraavaksi nähdä. Mä laitan itse asiassa seuraavaksi teille tulemaan Streamlabs-videon, jossa käydään läpi, mitä Streamlabs tuo striimaajille, jotka on vasta-alkajia. Ja käydään läpi, mitä kaikkea siellä on oikeasti mahdollista saada ilmatteeksi. Ja sitten pari kikkaa, jota ei ihan välttämättä kaikki tiedä. Kiitoksia tästä. Nähdään ensi kerralla. Se on moro.